Risova runko ja korni orvaus. Oi sinä monipäisenä kotisohvaasi hallitseva katsojani. Tällä päivämäärällä on suomalainen koululaitos siirtynyt läsnäolo- ja ruokailupainotteisuudesta oppimispainotteisuuden aikakauteen. Ja näin juu on meillä myöskin täällä tuubissa. Aiheenamme tänään on CRISPR-Cas. Se on bakteereiden virusten torjuntaan käyttämä järjestelmä. Ja olet aiheeseen luultavasti törmännyt jossain muuallakin ja kyllästymiseen asti nähnyt näitä sanarimpsuja, joista tuo näpäkkä kirjainlyhennelmä tulee. Tänään en noihin sen kummemmin nyt sitten puutukaan. Sen sijaan meillä tänään aiheena on bakteerien CRISPR-Cas. Se suuresti muistuttaa itse asiassa aitotumallisissa toteutuvaa RNA-interferenssiä, joten siihen on ihan luontevaa meidän tänään pikkasen tässä myöskin katsetta luoda. Sen lisäksi yhtenä teemana tässä on selvittää, että mihin ihmeeseen tuota CRISPR-Cas-järjestelmää oikein tarvitaan, kun Cas1-kin jo toimii vähän niin kuin restriktioentsyymit. Sekin riittää pilkkomaan virusgenomin. Kun bakteerisolu edelleen omaa arkeaan tässä suuressa maailmassa, sillä on siellä ihan oma pieni DNA-jaksonsa, jota usein bakteerikromosomiksi kutsutaan, se on tuommoinen renkaan muotoinen. Ja silloin tällainen bakteeririesaksi tulla pätkähtää viruksia. Viruksillahan on se ikävä taipumus, että ne tuikkaavat oman genominsa isäntäsolun sisälle ja yrittävät saada sen osaksi isäntäsolun omaa DNAta. Bakteerin soluliimassa kuitenkin palloilee Cas-proteiineja, joista ykkönen ja kakkonen liikkuu tällaisena parivaljakkona, niin sanottuna dimeerinä. Ja Cas1 pystyy leikkelemään tuosta viruksen sisältämästä DNAsta noin 20-58 nukleotidin mittaisia jaksoja. Virus-DNAssa on tiettyjä sekvenssejä, niin sanottuja PAM-sekvenssejä. Tässäpä sopivasti onkin virusgenomi lähikuvassa. Ja eri bakteerilajeissa noin Cas-proteiinit tunnistaa sitten tiettyjä semmoisia juuri niissä esiintyville viruksille ominaisia tämmöisiä PAM-sekvenssejä. Tuossa vaikkapa Streptococcus pyogenes-bakteerin PAM-sekvenssi. Siinä tuo N-kirjaan tarkoittaa, että siinä saa olla ihan mikä tahansa DNAn emäs. Tässä puolestaan sitten on tämmöinen Francisella novidia-bakteerin PAM-sekvenssi. Niiden perusteella siis Cas1 tietää, että mitä DNA-jaksoa pitää pamauttaa palasiksi. Se on siis vähän niin kuin tämmöinen kudosyhteensopivuustekijä, jonka sitten virusgenomi väärin lausuu. Tulemme myöhemmin vähän tarkemmin sitten tutustumaan siihen, että mitä tässä oikein tapahtuu. Tässä nimittäin valmistuu niin sanottuja spacereitä tuonne bakteerin DNAssa olevaan CRISPR-lokukseen. Ja nämä, mitä tässä nyt sitten tuo kirjainyhdistelmä PAM oikein tarkoittaa, niin se tulee sanoista proto-spacer adjacent motif, eli tuollaisen spacerin esimuodon lähellä oleva emäsjärjestys, sitä tämä proto-spacer adjacent motif tarkoittaa. Ja spacereistä me tässä nyt sitten jatkossa kovasti tullaan, arvoisa kuulijani, juttelemaan. Kaikesta varovaisuudesta ja Cas-proteiinien aktiivisuudesta huolimatta voi käydä samoin kuin mitä joskus metsäretkellä käy, kun astuu ampiaispesää, että vaikka suurin osa ampiaisista ei pistäkään, niin aina sieltä joku onnistuu kuitenkin ja täällä voi olla, että nyt sitten käy bakteeripoloiselle just silleen, että yksi virus tuolta tuikkaseekin sitten sen oman geenipamauksensa tuonne DNAhan. No siinäkin on PAM-sekvenssejä mukana niin, että kyllä noin Cas1 pystyy tuoltakin sitten sen parhaimmillaan haistamaan, mutta siinä pitää olla nopea. Bakteerilla on noin 5 minuuttia aikaa torjua tämä viruksen invaasio. Jos tuo pääsee asettumaan tuonne DNA-joukkoon, se alkaa tuottaa virukselle ominaisia lähetti-RNA-molekyylejä. Tuossa on ihan selvästi RNA-molekyyli, kun siellä on näitä urasiiliemäksiä. Ihan vielä tässäkään tilanteessa ei ole bakteerin peli pelattu. Nimittäin saattaa olla, että joku bakteerin esi-isä, vanha monessa liemessä kehitetty kehäkettu, on onnistunut
leikkaamaan siinä olleilla kasproteiineilla jostakin tämän samaisen viruslajin genomista noita pieniä tuommoisia sekvenssejä PAM-sekvenssin vierestä ja jemmailemaan niitä sitten osaksi tätä bakteerin omaa DNAta niin sanottuun CRISPR-lokukseen. Ja kun me kohta sitten katsotaan tarkemmin, että mitä tuo CRISPR-lokus sisältää, niin tulee sitten ymmärrettävämmäksi se, mitä nyt tapahtuu. Mutta täältä pystyy bakteeri tekemään RNA-molekyylejä, jotka puolestaan se sijoittaa Cas9-proteiiniin, niin sanotuiksi CRISPR-RNA-molekyyleiksi, ja ne sojottaa tästä Cas9:stä nyt tällaisena geenikoettimina. Kun ne kerran ovat tuosta samasta viruslajista peräisin noi RNA-jaksot, jotka täällä Cas9:ssä ovat, niin siellä tapahtuukin tämmöinen RNA-interferenssi. Cas9 pystyy tulppaamaan noi viruksen lähetti-RNA-molekyylit, eikä niiden translaatio silloin onnistu. Sinne ei synnykään virukselle ominaisia proteiineja. Varsin tuommoinen näppärä systeemi. Kun mietitään, että miten näitä oikein tämmöisiä geenikoettimia tänne Cas9-proteiinin kylkeen sitten valmistetaan, niin siinä tosiaankin tuommoinen CRISPR-lokus tuolla toimii tuolla bakteerin sisältämässä DNAssa. Ja nyt kun toi Cas1 pystyy pilkkomaan noista PAM-sekvenssien kohdalta virus-DNAta, niin sieltä siis se tekee 20-58 nukleotidin mittaista salaattia. Ja sitten niitä sellaisia pieniä pätkiä se tuikkaisee tuonne tuohon oman DNAnsa osaksi niin sanottuun CRISPR-lokukseen. Koska PAM-sekvenssi on nimenomaan virusten tunnus, ei Cas1 ota tässä katkaisussa mukaan tätä PAM-sekvenssin sisältämää nukleotidiketjua, vaan se katkaisee sen nimenomaan sen vierestä, ja sitten Cas2 kuljettelee siitä irrotettua tällaista protospaceria, eli CRISPR-lokukseen sijoitettavaa DNA-jaksoa ikään kuin sen esimuotoa mukanaan. No nyt lienee aika vähän kurkistella, että mikäs ihme tämä CRISPR-sekvenssi tuolla nyt oikein on, tai CRISPR-lokus, niin kuin sitä myöskin voidaan tietenkin kutsua. Lokushan tarkoittaa tietyn geenin sijaintipaikkaa kromosomistossa, ja bakteerilla se nyt on sitten vaan toi bakteerin rengasmainen DNA. Tässä on nyt olevinaan sitten lähikuva tuosta CRISPR-lokuksesta. Ja niin kuin äsken totesin, niin sinne tuo Cas2 käy sijoittelemassa tuolta viruksesta irroitettuja protospacereita. Ja nyt kun ne tonne mätkähtää, niin niistä käytetäänkin nimitystä spaceri. Sehän on suomeksi tietenkin välike. Ja niin kuin äsken totesin, niin nämä välikkeet on tuommoisia 20-58 nukleotidiin pitkiä. Niiden väleissä tuolla CRISPR-lokuksessa puolestaan on tuommoisia 20-40 nukleotidia pitkiä ja niin sanottuja toistojaksoja eli repeatsejä. Ja nyt näissä toistojaksoissa sitten puolestaan niin on palindromisia emäsjärjestyksiä. No palindromihan meillä kielitieteessä tarkoittaa vaikkapa sanaa saippua kauppias tai neulot taas, niin saat oluen tai atte kumiorava varo imuketta. Mutta täällä geenitieteessä sillä tarkoitetaan semmoisia emäsjärjestyksiä, jotka ovat toistensa kanssa pariutumiskykyisiä. Tässä esimerkiksi on tuommoisen toistojakson palindrominen sekvenssi, siellä toi tymiini on keskellä ja siitä ulospäin nämä emäkset ovat aina pariutumiskykyisiä. Sen tuloksena tuossa sitten muodostuu semmoisia silmukkamaisia jaksoja, eli kun siitä tulee sitten RNAta. Kiinnostavaa bakteerin toiminnassa on, millä tavalla se tuottaa noita CRISPR-RNA-molekyylejä, eli tämmöisiä geenikoettimia, nyt sitten tähän Cas9-proteiininsa osaksi. Ja tässä puuhastelussa tarvitaan näitä, tietenkin näitä CRISPR-lokuksessa esiintyviä DNA-jaksoja. Nythän bakteerisoluissa muutoinkin yleensä on sellainen tapa, että jos siellä on useampia eri proteiineja, vaikkapa koodaavia geenejä, niin ne toimivat siellä sarjana. Puhutaan niin sanotuista operonijärjestelmistä.
yksi säätelyalue koodaa useampaa geeniä, ja niistä tehdään ensin niin sanottu esi-RNA-molekyyli. Samaan tapaan toimii myöskin tämä CRISPR-sekvenssi. Kun bakteeri alkaa valmistaa tästä geenijaksosta RNA-molekyyliä, niin siitä aluksi tehdään tämän koko CRISPR-jakson nauhoite. Tässä nyt voisi olla tällainen koko tämän CRISPR-jakson, koko CRISPR-lokuksen mukaan syntynyt tämmöinen esi-RNA-molekyyli. Ja nyt täällä se sitten on pre-CRISPR-RNA. Saadakseen tuon pre-CRISPR-RNAn nyt sitten muokattua lyhyemmiksi RNA-jaksoiksi, joista lopulta tulee näitä geenikoettimia, se tarvitsee Cas9 proteiinia. Tuo Cas9 ei kuitenkaan sellaisenaan pysty leikkaamaan näitä pre-CRISPR-RNA-jaksoja pienemmiksi, vaan tullakseen leikkaamiskykyiseksi Cas9 tarvitsee eräässä toisessa lokuksessa muodostuvan niin sanotun tracer-RNA-molekyylin. Tuo kyseinen lokus on nyt nimeltään tracer. Se kirjoitetaan tracker, ja tämä kyseinen kirjainyhdistelmä tulee sanoista Transactivating CRISPR RNA-lokus, johon tämä kyseinen RNA-molekyyli on koodattuna, voisi nyt sijaita vaikka tuossa kohdassa tämän bakteerin DNAta. Kun tämä Transactivating CRISPR-RNA-geeni alkaa tuolla toimia, se tuottaa sieltä tietenkin sen mukaisen lähetti-RNA-molekyylin, ihan niin kuin kaikki muutkin geenit. Tämä kyseinen lähetti-RNA-molekyyli ei kuitenkaan transloidu, sen perusteella ei siis rakenneta mitään proteiinia, vaan siitä tulee hiuspinniä muodostava pieni kiemura. Ja nyt kun tämä kiinnittyy Cas9-proteiiniin, muuttuu Cas9-proteiini RNA-prosessointikykyiseksi. Se pystyy leikkaamaan tämän pre-CRISPR-RNA-molekyylin lyhyemmiksi jaksoiksi, joissa on aina mukana yksi tällainen spacer-osa ja yksi tällainen repeat-palindrominen RNA-jakso. Minun Cas9-seni on pikkasen tuommoinen aistivammainen, niin mä näillä saksillani tässä nyt sitten hoidan tämän vastaavan touhun. Eli nyt tästä pre-CRISPR-RNA-molekyylistä tulee tällaisia yksittäisiä kypsiä CRISPR-RNA-molekyylejä, jotka sitten pystyvät kiinnittymään tuolla omalla palindromisella jaksollaan taas tuossa tracer-RNAssa oleviin palindromisiin jaksoihin. Ja tämä on se periaate, jolla nyt sitten CRISPR-lokus tuottaa näitä geenikoettimia, jotka tuossa meidän alussa olleessa esimerkissä sitten niihin viruksesta peräisin oleviin lähetti-RNA-molekyyleihin pystyy komplementaarisesti kiinnittymään ja estämään niiden lukemisen virusproteiineiksi. Translaatio siis estyy. Tämähän nyt suuresti muistuttaa aitotumallisissa soluissa tapahtuvaa RNA-interferenssiä. Olen valmiiksi piirtänyt kaavakuvan aitotumallisen solun RNA-interferenssistä. Sehän tapahtuu, jos aitotumalliseen soluun tulee kaksijuosteista RNAta virusgenomina. Silloin siellä solulimassa olevat Dicer-nimiset proteiinit leikkelevät tämän virusgenomin 22 nukleotidin mittaisiksi lyhyemmiksi pätkiksi, jotka sitten puolestaan RISC-niminen proteiini halkaisee yksijuosteisiksi. Ja nämä toimivat sitten taas täällä geenikoettimina siltä varalta, että jos se on päässyt se virusgenomi kuitenkin sujahtamaan sinne isäntäsolun tumaan ja sieltä syntyy lähetti-RNA-molekyylejä, niin sitten tämä tämmöinen small interfering RNA, niin kuin tätä kutsutaan, pieni interferoiva RNA-molekyyli, taas tämmöisellä geenikoetin periaatteella komplementaarisilla emäksillään tulppaa se lähetti-RNA-molekyyli. Ei synny virukselle ominaisia proteiineja. Infektio siihen sitten tyrehtyy.
Jännää on muuten se, että aitotumallisissa soluissa solu pystyy myös ihan itse toisinaan tuottamaan tuollaisia lyhyitä kaksivasteisia RNA-molekyylejä omassa tumassaan. Silloin niitä kutsutaankin nimellä mikro-RNA. Se lyhennetään näin. Tämänkaltainen vähän niin kuin jälkijunassa tapahtuva lähetti-RNA-molekyylien toiminnan estäminen, niin siitä käytetään sellaista nimitystä kuin knockdown. Että joku geeni knockdownataan, eli vaiennetaan vain sen geenin lähetti-RNA-molekyylejä, vaikka se geeni itse siellä toimii. Se ei ole siis knockout, eli geenin pysäyttäminen, vaan se on knockdown. Näin siis tämä on aitotumallisissa soluissa tämä RNA-interferenssi itse asiassa hyvin samanoloinen. Ja sitten aitotumallisista genomeista, niin sieltä löytyy vähän niin kuin fossiilisina virusten genomipätkiä. Äsken mainitsin, että bakteeri saattaa tuohon omaan genomiinsa saada näitä tämmöisiä hyviä geneettisiä koodeja geenikoettimiin omilta esi-isiltään. Ja nyt tässä tullaankin sitten vähän siihen, että mikä tässä CRISPRissä on niin kuin myöskin aika mukavaa. Mukavaa on nimittäin se, että tämähän toimii nyt tällaisena nopeasti reagoivana immunologisena muistina. Jos ajattelet tavallisia restriktioentsyymeitä, niin ne ovat proteiineja. Ja jotta restriktioentsyymeissä voi tapahtua evoluutiota, se edellyttää, että siellä tapahtuu siinä geneettisessä koodissa, joka sitä restriktioentsyymiä koodaa, mutaatio. Ja niitä saa sitten odotella tietysti ihan ikuisuuksia. Mutta nyt tämä CRISPR-järjestelmä on sellainen, että sitä mukaan kun tuo virusekosysteemi ympärillä koko ajan muuttuu, kehittyy, niin Cas1 ja Cas2 yhdessä leikkelevät viruksista aina näitä ajan tasalla olevia DNA-jaksoja ja mätkäyttävät ne sitten sinne CRISPR-sekvenssiin bakteerissa. Kun bakteeri puolestaan jakautuu uusiksi tytärsoluiksi, niin niihin tulee näin ollen juuri sillä hetkellä käyttökelpoiseksi osoittautuneita tämmöisiä geenikoettimien koodeja. Ja siinä mielessä tämä on siis tällainen immunologinen muisti, joka toimii vähän samalla tämmöisellä solutasoisella tavalla kuin meidän selkärankaisten immunologisessa muistissa vaikkapa nuo vasta-ainemolekyylit. Näin ollen tämä on vähän tämmöinen ehkä nyt pikkasen makuasia siitä, että onko tämä tämmöistä hankittua immuniteettia suorastaan, mikä täällä bakteereissa näin upeasti tässä sitten pääsee ilmenemään. CRISPR-Cas-järjestelmä bakteereissa toteutuu näin valtavan monivaiheisesti, että siellä ensinnäkin tarvitaan joku virusinfektio ainakin johonkin bakteerin esi-isään. Ja sitten siellä pitää saada aikaiseksi niitä CRISPR-RNA-molekyylejä, jotka puolestaan voivat kiinnittyä Cas9-proteiinin osaksi, jos ensin siellä bakteerin DNAssa on toi tracer-lokus toiminut ja tuottanut näitä tracer-RNA-molekyylejä, eli transactivating RNA, joka siis pystyy kiinnittymään Cas-proteiiniin ja aktivoimaan sen sellaiseksi, että se pystyy niitä CRISPR-RNA-molekyylin esimuotoja, eli pre-CRISPR-RNA-molekyylejä, pilkkomaan tämmöisiksi. Niin tietenkin täytyy olla myöskin tällä bakteerin DNAssa jossakin sellainen geenisekvenssi, johon on koodattuna tuon Cas1-proteiinin rakenneohje. Sieltä löytyy tietenkin myös Cas2-geenin lokus jostakin. Ja täytyy siellä tottamoosesi jossain olla ilman muuta myös tämän Cas9-proteiinin rakenneohje siellä bakteerin DNAssa. Mutta kikas prosessi tämä kokonaisuutena on, että bakteeri saa näitä CRISPR-RNA-molekyylejä, jotka geenikoettimena tuolla toimivat ja tulppaavat viruksen tuottamia lähetti-RNA-molekyylejä. Tutkijat sen sijaan ovat onnistuneet yksinkertaistamaan tätä asiaa sillä tavalla, että näitä Cas-proteiineja voidaan käyttää aitotumallisissa soluissa
myöskin geenikoettimien avulla löytämään tiettyjä geenisekvenssejä, joita mahdollisesti halutaan muokata. Sen sijaan, että näitä tracer RNA-molekyylejä tuotettaisiin erikseen, ja sen sijaan, että tuotettaisiin erikseen CRISPR RNA-molekyylejä, tutkijat pystyvät rakentamaan yhdistelmiä, joissa on nämä molemmat osat, sekä toi tracer, joka tarvitaan Cas9-proteiinin aktiiviseksi saamiseen, että suoraan siinä kiinni sitten tällainen geenikoettimena toimiva RNA-jakso. Siitä tulee siis tällainen virtaviivainen kokonaisuus. Tällaista RNA-molekyyliä, jonka tutkijat ovat tehneet, kutsutaankin nyt sitten nimellä opas RNA, eli guide RNA. Toisinaan voidaan merkitä SG, eli single-stranded guide RNA. Samaan tapaan kuin Cas1 pystyy katkaisemaan DNAta, myös Cas9:llä on tämä sama kyky. Se tosin tekee sen vain sellaisista DNA-molekyylien kohdista, joista se löytää näihin omiin opas-RNAssa oleviin emäksiinsä komplementaarisen DNA-jakson. Kun CRISPR-Cas-järjestelmä löydettiin, tutkijoiden mielikuvitus alkoi laukata ja mietittiin, että mitähän kaikkea niillä oikein voitaisiin tehdä. Tutkijat muuten, jotka nämä löysivät, olivat Emmanuel Charpentier, joka työskentelee nykyisin ainakin Max Planck-instituutissa, sitten Jennifer Doudna, joka on Berkeleyn yliopistosta Kaliforniasta, ja Feng Zhang, joka työskentelee Massachusetts Institute of Technologyssa, eli MITissä. Mä en ole tuosta Zhangista ihan varma, että onko hän ollut varsinaisesti näitä löytäjiä. Kun näitä mahdollisuuksia alettiin selvitellä, todettiin, että Cas9 on samanlainen nukleaasitoiminto kuin mitä on tuolla Cas1:lläkin. Nukleaasi tarkoittaa, että se pystyy katkaisemaan DNAta. Ja Cas9 pystyy katkaisemaan sen myöskin sillä tavalla, että kaksijuosteinen DNA katkeaa molempien juosteiden osalta. Myös Cas9 tarvitsee noita PAM-sekvenssejä, ja se tätä käyttöä nyt sitten hiukan hankaloittaakin, että siellä pitää olla sen opas-RNAn koodaaman alueen vieressä aina sitten se PAM-sekvenssi. Vain sen kohdalta Cas9 pystyy avaamaan sen kohteena olevan DNA-molekyylin ja sitten sen sitä katkaisemaan. Mutta kun eri bakteerilajeilla on omia pammejaan, niin näitä on sitten pystytty tarpeen mukaan eri bakteerilajeista rikastamaan. Nykyään se tietenkin tapahtuu niin, että tuotetaan Cas-proteiineja geeniteknisesti. Kun tuo Cas nyt sitten löytää oman PAM-sekvenssinsä ja sen kohdalta vielä tuohon omaan opas-RNAhan sopivan komplementaarisen emäsjärjestyksen, niin se todellakin katkaisee sen kaksijuosteiseksi sen DNA-molekyylin. Ja nyt jos tällaiseen kohtaan, jossa tämä komplementaarinen emäsjärjestys tuolla alun perin ehjässä DNA-molekyylissä osuu tuohon katkaisupaikkaan, monesti sitten muodostuu deletio. Se tarkoittaa, että sieltä tipahtaa joku yksittäinen emäspari esimerkiksi pois. Kun se kohdassa ollut paikkaa tämän katkenneen DNA-molekyylin, niin siinä sen seurauksena muuttuukin sen koko geenin koodaaman proteiinin lukukehys. Siitä tulee virheellinen rakenteeltaan. Ja näin voidaan geenin toiminta estää. Puhutaan knockout-geeneistä. Geenin toiminta on estetty. Kyllä sieltä RNAta tulee, mutta se ei koodaa mitään järkevää. Toisaalta, jos samalla kun Cas-proteiini tuonne tuikataan tuonne tumaan, siihen katkaisupaikkaan tarjotaan joku siirtogeeni, jonka päissä sattuu olemaan komplementaariset emäsjärjestykset tuolle katkaisupaikalle, niin siinä siirtogeenin mukana tuleva emäsjärjestys asettuu tämän komplementaarisen emäjärjestyksen avulla tuolle kyseiselle kohdalle. Näin voidaan tehdä aika helposti ja tarkasti geenisiirtoja. Kohdesolu jälleen paikkaa tällaisen alueen niin, että siitä kromosomista tulee ehjä.
No eräät ne robotit sitten keksivät, että kun tällä on tällainen leikkaamistaipumus tällä Cas9, niin mitäpäs jos tehtäisiinkin sellainen kepponen, että poistetaan siitä proteiinista, siitä Cas9 proteiinista se leikkuriosa. Ja näin saatiin aikaiseksi tällaisia kuolleita Cas9 proteiineja. Ne kyllä hakeutuvat kohdesolussa oman geenikoettimensa osalta komplementaarisen DNA-järjestyksen kohdalle, mutta ne eivät nyt sitten leikkaakaan sitä DNAta. Tämän Cas-proteiinin lisäosaksi voidaan pienellä linkkeriproteiinilla ankkuroida vaikkapa green fluorescent protein, jolloin fluoresenssi paljastaa, missä kohdassa tämä kyseinen emäsjärjestys siellä sitten solun tumassa oikeasti sijaitsee. Toisaalta tällaisen kuolleen kasproteiinin osaksi voidaan laittaa transkriptiofaktori tai useampiakin. Ja ne voivat olla aktivaattoreita tai sitten ne voivat olla repressoreita, jotka estävät sen kyseisen kohdegeenin toiminnan. No nyt kun äsken tuossa tuli esille, että tuonne voidaan sujauttaa joku tämmöinen siirtogeeninen DNA-jakso tällaiseen katkaisukohtaan, niin sitten puolestaan geenitutkija tuli ajatelleeksi, että tässähän on siis RNA-molekyyli, tämä opas RNA, mitäpä jos me lisävarustaisimmekin tuon Cas9-proteiinin käänteistranskriptaasilla? Silloin ei tarvitse erikseen sinne heitellä mitään siirtogeeniä, vaan jos jo tuossa opas RNAssa on mukana geneettinen koodi, siirrettävä uusi emäsjärjestys, niin käänteistranskriptaasihan taikoo tämän avulla siihen hienosti DNA-jakson. Tämänkaltaista geenitekniikan menetelmää kutsutaan nimellä prime editing. Ja jos nyt oikein muistan, niin tästä hommasta taisi ihan tässä, olisiko peräti viime syksynä tulla Nobel-palkinto tutkijoille, jotka tämän sitten keksivät. No tähän asti nyt, kun tätä olemme tätä geeniteknistä puolta tässä miettineet, niin on tullut esille, että siellä on siis näitä Cas-proteiineja, joilla on kyky katkoa DNAta. Eli ne ovat nukleaaseja. Nyt on olemassa myöskin Cas13, joka katkoo yksivasteisia RNA-molekyylejä. Sitten tunnetaan Cas14, joka vastaavasti katkoo yksivasteisia DNA-molekyylejä. Näihin molempiin Cas-proteiineihin tarvitaan myöskin tuo tuommoinen CRISPR-RNA tai sitten tutkijan tekemä opas-RNA eli guide-RNA. Cas1 on näistä ainoa, joka toimii ilman sellaista opas-RNAta ja tunnistaa pelkän PAMin. Aikaisemmissa menetelmissä tumaan piti injektoida näitä Cas-proteiineja ja siirrettävää DNA-jaksoa. Eräät tutkijat tulivat sitten ajatelleeksi, että mitäpä, jos emme panisikaan sinne näitä proteiineja, emmekä tämmöisiä siirrettäviä DNA-jaksoja, vaan jospas tehtäisinkin tällainen geenijakso DNAsta, niin sanottu geenikasetti, jossa olisi näitä kaikkia tarvittavia osasia koodaavat DNA-jaksot. Olisi siis geeni, joka koodaa Cas9 proteiinia. Olisi geeni, johon olisi koodattuna opas RNA-emäsjärjestys. Ja sitten olisi geeni DNA-jakso, jossa olisi se haluttu siirrettävä osa. Sellainen geeni, jonka molemmissa päissä olisi tähän opas RNAn vastakkaisiin päihin sopivat komplementaariset emäsjärjestykset. Ja nyt jos tällaiselle geenijaksolle, tällaiselle DNA-molekyylille, josta löytyy kaikki nämä, vielä lisäksi laitettaisiin tällaiset näpäkkäkäyttöiset säätelyosat, niin että vaikka jollakin lääkeaineella tai muulla keinolla pystyttäisiin geenikasetin sisältämät geenit käynnistämään ja sammuttamaan, niin sepäs vasta olisikin näppärää. Tuollaisen geenikasetin avulla voidaan saada itse itseään kopioiva geenimuuntelujärjestelmä, joka siirtyy yksilöltä toiselle. Mä olen tähän nyt piirtänyt tämmöisen kaavakuvan, jossa on koiras hyttynen ja naaras hyttynen. Selvyyden vuoksi jätin sieltä siivet pois. Oikeastaan sen takia, että se on mulle taiteellisesti jo liian haastavaa. Jos valmistetaan kärpäsalkio,
jossa molemmissa kärpäsalkion sisältämissä vastinkromosomeissa on äsken kuvatun kaltainen geenikasetti. Sieltä löytyy Cas9:stä koodaava geeni, OpasRNAta koodaava geeni ja sitten vielä siirtogeeniä koodaava geeni. Ja tällainen homotsygoottinen yksilö risteytyy luonnonvaraisen yksilön kanssa. Tuloksena on heterotsygoottinen hedelmöittynyt munasolu. Kun tässä toisessa vastinkromosomissa on geenikasetti, joka tuottaa opas-RNAta, niin sen opas-RNAn avulla Cas9-proteiini katkaisee tämän toisen vastinkromosomin siltä asianomaiselta kohdalta, johon opas-RNA sen johdattaa. Ja tämä geenikasetti näin ollen kopioituukin siihen toiseenkin vastinkromosomiin. Näin saman tien tästä alkujaan heterotsygoottisesta alkiosta tuleekin homotsygoottinen. Kun tämä puolestaan jälleen parittelee jonkin luonnonvaraisen yksilön kanssa, myös näiden jälkeläisestä tulee homotsygoottinen. Ennemmin tai myöhemmin sieltä alkaa löytyä myös luonnonvaraisia yksilöitä, jotka ovat tämän saman geenikasetin saaneet molemmilta vanhemmiltaan. Ja tästä kyseisestä hyönteislajista näin ollen tulee sitten pysyvästi homotsygoottinen. Malariaa levittävä Anopheles hyttynen tunnistaa ihmisen hajuaistinsa avulla. Tämä tunnistuskyky voidaan hyttyseltä poistaa yksittäisellä tällaisella geenikasetilla. Näin tässä mainittu menetelmä voisi mahdollistaa sen, että Anopheles hyttyset elelisivät ihan mukavasti sitä omaa elämäänsä tuolla luonnossa, mutta niiden kyky löytää nimenomaan ihmiset siellä hyttysessä olevan malarialoision isänniksi estyisi. Anopheles hyttynen ei siis poistuisi tuolta ekosysteemistä. Ne ovat tietenkin vaikkapa toukkana kaloille tärkeätä ravintoa ja aikuisina lintujen ruokaa. Mutta valitettavasti ihmiset ovat sitten sen Plasmodium loision ruokaa, joka aiheuttaa malariaa. Tämän tyyppistä järjestelmää kutsutaan nimellä geeniajuri, eli gene drive. Tämä oli nyt minun halvan maammatoishenkilön katsaus CRISPR-Cas-järjestelmään. Tuubista löytyy Jennifer Doudnan, eli tuon toisen tutkijan luento, TED-luento, jotka on hirveän hyviä. Se on noin vartin mittainen. Sitten tuossa on tämä maailman arvostetuimman luonnontieteellisen julkaisun, eli Nature-lehden toimesta tehty video, joka kestää noin 5 minuuttia. Niissä animaatiot ovat vähän eri luokkaa kuin nämä minun paperin palaseni. Suosittelen lämpimästi, käypä tutustumassa. Ei sitten muuta kuin, että kiitoksia ja hyvää päivän jatkoa.